sen vaan vetoon. Sinne tulloo seis. Niistä seinne tullut nää kamerat. Kamerat kertoo, että siinä tulloo seinä, niin kamerat ei tiedä mitte se on. Niin, tai tuolla hallissa se ei tiedä mitä tapahtuu. Niin seinne tulloo nyt siihen. Seinä homma. Kuuluhan se. Mistä hittoa?
Joo, kone monille on tuossa mänöinyt tuota. Niin se nyt, mutta tämä seinä on nyt pellitetty ja tänään tuli ovet jo. Siltä se nyt näyttää. Me lähdetään Simon kanssa, pitääkö vielä noita Van Asser-faneeria vielä tuota vähän lisää jäykisteeksi, kun perälle laitetaan vielä vähän Asser-faneeria. Kohta mersulla. Perkele. Jaha, nyt ollaan Simon kanssa taas vaneri osta. Tuos vaneri, ei vielä nyt tästä tule. Niin. Muutama vaneri vielä, tuohan se rakennus tarkastaa, että pitäisi jäykisteeksi muutama Asser-faneeri. Eihän sinne laitetaan pari faneeria siihen muutama. Joo, näet sammutaan. Sammukko merru? Sammu, onko se? Oho. Joo. Käy vähän tuota virta pois pieltä. Joo. Joo, käyvänpä tuota faneeri. Jaha. Nyt on tuos tuota... Tuos on havuvaneeri. Niin, nyt on tuos on vaneeria kyyvissä. Täällä tosiaankin Tuusniemellä ollaan Eikalalla. Täällä on vaneeria ja pressuja ynnä muuta ynnä muuta. Niin kysyelkeä sieltä. Täältä sitä on nyt käyty, että se tosiaan sen lähellä on käyvä. Tarve Kuopiin jo ajaa. No ei. Paitsi ne ekat vanerit kyllä Kuopiosta tuottiin sillä. Täältä on kyllä hyvä, että pysyy hyvästi no tuulensuojalevyt siinä kyyvissä, kun niin on siinä pian. Nyt on käyty näitä vaneria tästä Eikalalta. Joo, mutta nyt...